Marko Rahla, sä oot tunnettu elokuvaohjaaja ja tuottaja, sun edellisen elokuvan tähti on tää myrskykoira, joka tässä meidän kanssa touhuu, niin kerro vähän, miten sä päädyit tekemään tän elokuvan? No itse asiassa mä tein sen käsikirjoituksen, tai oikeastaan senkin mä tein yhteistyössä ohjaajan kanssa, mutta alun alkaen se idis siihen on mun korvien välistä. Ja kun eläimet on aina ollut aika lailla lähellä sydäntä, niin sit ajattelin, kun tutustuin laumanvartijakoiriin roturyhmänä joskus 90-luvulla, niin ajattelin, että noista ehkä voisi saada jotain irti, ja sitten niistä rupesi löytymäänkin irti muutakin kuin vaan, että eläimet on kivoja, kun mulle selvisi se, että DDR:ssä näitä on käytetty nimenomaan kaukaisian paimenkoiria, niin ihmisvartioina siellä muurilla, ja sitten kun muuri murtu, niin koirithan kiuduttiin eroon myös, ja ei kovin näteillä konsteilla, koska tällaisellahan ei nykymaailmassa tee mitään, jos se on saanut kasvaa vartijaksi vapaana. Onko se rotuna sitten, onko se semmoinen, että siitä tulee vaarallinen? Sehän tämä leffa ilmeisesti vähän haluaa varoitella. No oikeastaan se nyt varoittelee lähinnä siitä, että mikä tahansa eläin, jota ei osata käsitellä sen eläimen edellytyksillä, niin voi muuttua jopa vaaralliseksi, mutta ainakin erittäin hankalaksi. Mutta että eihän kaukaisialainen sen vaarallisempi kuin mitkään muutkaan laumavartijakoirat. Se on vaan aika tulinen, ja sitten kun se koko on niin suuri, niin jos ei siitä tiedä, minkä kanssa on tekemisissä, niin ainakin tulee vaikeuksia. Vaarallinen se ei välttämättä ole sen vaarallisempi kuin mikään muukaan koira. Toimiko myrsky siis sun muusana vähän tässä elokuvassa alun perin? No ei se toiminut muusana, vaan mä suorastaan hankin myrskyn pentuna kirjoittaessani sitä käsikirjoitusta niin, että käsikirjoituksen yksityiskohdista tuli mahdollisimman totuudenmukaiset. Eli hän on kasvanut pikkupennusta sen elokuvan tekoprosessin myötä. Ensi ideasta lähtien. Näin jälkikäteen kun miettii, niin kuin iso prosessi tuo elokuva oli. Siinähän oli 70 koiraa kuitenkin tällaista vastaavallaista. Ihan kun tämä nojaa muu saman, että mä oon kohta selälläni tuolla. No mä oon tuottanut aika hankalia elokuvia ja aika isoja TV-sarjoja. Ja kirjoittaessani sitä myrskyn käsikirjoitusta, niin ainoa ajatus oli, että onneksi mä en tuota tätä. että siitä voit päätellä. Okei. Okay. Se on ollut varmasti ihan painajaista, koska ne aikuiset koirat on pitänyt käyttää turvavaijereissa koko ajan, että siellä ei sivulliset ole vaarassa, kun niiden aggressiotahan ei ole saatu näkyville muuta kuin niin, että ne on ihan oikeasti aggressiivisia niissä kohtauksissa, missä siellä tapahtuu. Niin siinä on ollut vastaavan rotuinen uros kameran vieressä, ja muutahan ei tarvita kuin, että se on siinä, niin pinna palaa näiltä saman tien. Eli kaikki reaktiot on totuudenmukaisia, ja ne on vaarallisia silloin.